levyarvostelujen pariin. Aloitetaan tänään tämmöisellä bändillä kuin Stort Gregin. Stort Gregin on tunnetaan myös nimellä Divine Smile vuodelta 2005-2006 aktiivinen bändi. Maa Sveitsi. Ja niin sanotusti tyyliltään, no black metalliahan tämä nyt tietenkin on. Ja levyyhtiö on The Artisan Era. Tyyli on tosiaan black genet death metal, melodic black metal ja technical death metal. Ja levyjä on tosiaan tullut vuodesta 2011 ensimmäinen pitkä soitto Unreaktion. Sitten uusi levy Finidite. Finidite on tämä, minkä minä olen kuunnellut. Ja bändissä vaikuttavat tällaiset henkilöt, kun vokalistina näyttää olevan Romain Negro. Myös kitaraa soittanut. Sitten 2005 lähtien John Smith kitaristi. Rumpali 2012 lähtien Samuel Jakubek. Sitten 2013-2016 Duran Badjia. Fini Dude tietenkin on tämä uusin levy, Stort Gregin Finidite. Ja melodellista black metallia, black and death metallia, teknistä death metallia. Näillä jutuilla ajatellen. Ja biisit on Finidite, Lost Battle Rage On, Xenotsaos, Cold Void, Rise of the Insidious, Omega Axiom, Death Inferno Solis ja The Revelation. Ja julkaistu tosiaan The Artisan Eran ja näin lyhyesti ja ytimekkäästi. Arvosteluni on ensimmäinen tästä bändistä ja rehellisesti sanottuna olen vähän yllättynyt, että näinkin koukuttavan hyvä levy kyseessä. Esimerkiksi miettii Finitudissa, niin sanoisin, että tässä on kappaleita, jotka on täysin hyvinkin samantyyppisiä kuin melodillinen tai symfoninen black metal yleensäkin. Ja suurimmaksi osaksi melodia laulunkirjoituksissaan niin on semmoista sooloista ja akustista kitaroihin asti. Jälkimmäinen tosin on, kun aiempia levyjä en tiedä, mutta tällaisten pohjoismainen metallin tunnelma, voisin sanoa, tämmöinen ehkä mun mielestä Nordic Black Metal tunnelma. Voisin sanoa, jos jonkun verran ehkä jotain Dimmu Borgiria tai Limbonic Artia. Sortikin laulukirjoituksen läpi on siitä huolimatta, niin ylivoimainen vaikutelma, on, joka Finitude antaa, on ainakin se, että ensimmäisen kuuntelukerralla on etenkin muutaman ensimmäisen kappaleen aikana, niin useiden kappaleiden välillä on sitten semmoista, esimerkiksi tämäkin The Lost Battle Rage ja sitten Xenotsaos, niin melodiat, jälkimmäinen tosin on parempi, eli Xenotsaosin keskiosan aikana, joka on yksi pehmeästä pidetyistä kappaleista keskivaiheessa. Esimerkiksi progressiivista myös ehkä vähän black metalin lisäksi. Ja Sortin laulukirjoituksen läpi huomaa, että siitä huolimatta Finitude antaa ainakin semmoisen tosi hyvän vaikutelman. Ja paljon kuuntelijaa kokemusta, joilla tarjoaa semmoista hyvinkin tällaista tyypillistä melodista black metalin tuntumaa. Alkukappaleista lähtien jo, niin demossa on hyvin paljon tarjottavaa ja mielenkiintoisia. Useita melodillisia, reaktiivia riffejä, perkussiivisia hyökkäystä. Lopputulos on korvia hivelevän eloisaa. Ja jotkut biisit saavat jopa koukkuun. Olen vannut kitarat ja sanoisin, että toistaa, että syttyvä kitarateos tulee olemaan se asia, että ensimmäistä kiinnistää huomioon Finitudea kuunnellessa, että soolo- ja kitarakoukut ja harmoniat, esimerkiksi tässä Lost Battle Rage, on esimerkillinen osoitus siitä, että siellä on myös tämmöisiä progressiivisia, keskiosia. Mutta loppujen lopuksi niin sanoisin, että
The Last of Lost Battle Race on yhä lähellä Finituden systeemiä kuin esimerkiksi biisit Rise of Invisidions tai Omega Axiom. Ja vertaamalla Finitudeen uskon, että ehkä olisi pitänyt kuulla bändin edellisiä levyjä, mutta huiput ja mieleen jäävät kokonaisuuskokemuksena tämä on erittäin loistavan kuullista teknistä taikuutta ja tinkimättä saavuttavuudesta melodellista viehätysvoimaa. Eli levyssä on erittäin paljon hyvää. Ja minä annan tälle Stuart Craig Vinitut-albumille 3/5. Eli kyseessähän on melodellista black metallia kautta black end death metallia ja vähän teknistä death metallia. Eli kyseessä on sveitsiläinen bändi Stuart Craig ja Vinitut ja 3/5. Kiitos.